Ville, me ollaan täällä Foorumissa, Simfon Gallery. Nyt siellä päällä maalataan palloja. Kohta päästään sitten äänestämään parasta tulosta. Ja meidän yhteistyökumppani Ninian avulla ollaan päästy tekemään tätä meidän juttua tänne. Kiitos Ninjalle. Me voitetaan. No vaikka kyllä aika vaikea äänestää. Kaikki on. Se on tällainen iloinen ja värikäs, mutta se on kuitenkin vähän ottanut tällaista Elämän koululainen ollut.